there's right and wrong. I should have known. No niin. Sitten tota niin tämmönen bändi kuin Fallen Sanctuary Itävallasta, perustettu 2021. Tää on ensimmäinen pitkä soitto melodellista power metallia. Sanottaisiko, että nyt tuli puskien takka. Mutta tämä Terranova. No ehkä minä ensin esittelen nämä kaverit ja sitten mennään eteenpäin. Gabriel Gotzi, basso, vokalisti vuodesta 2021, semmoinen biisi, Eternal Idol, Rytme Vitrol ja Tempranse, on ex-Tempranse. Mutta niin kuin on Eternal Idolissa ja Rytme Vitrolissa on. Sitten on Marco Pastorino, kitaristi, vokalisti vuodesta 2021 ollut. Hän on ollut sitten aika monessakin mukana. Ja tota, sitten Alfonso Mokkerino, rumpali vuodesta 2021. Tempransessa ollut Virtual Symmetryssä ja X-Skulmissa. Sitten Georg Nunhauser, See Also, Serenity ja War Kings. Tämmöiset tyypit on jo tota, levy ilmestyi viime kuussa kai ja kantaa nimeä Terranova. Kappaleita on 14, josta instrumentaalisia on 3, pituus on vähän yli tunti. Terranova itsessään on ihan mielenkiintoinen kappale. Tosiaan mulle tuli mieleen tämmöisiä vanhoja meininkiä kuin, että tai siis kun rupesin kuuntelemaan, niin tässä on hirveästi niin kuin tyyliin Stratovariusta, Sonatan Arktikan tyylistä, mutta ei ole niin kuin matkittulla. Mutta siis tämä on tosi laadukas levy. Tämä on erittäin laadukas. Voisin sanoa, että tai sanonkin esimerkiksi toi biisi Don't Know and Forever, niin nyt minulla oli siis tällä kertaa minulla oli siis lyriikat, kun kuuntelin kaikki nämä biisit. Niin siis aivan uskon. Siis kaikki biisit melkein meni niin kuin iho alle. Jos bändin tyyli on Sonata Arctica ja Stratovarius. Varsinkin Don't Know and Forever oli ihan saatanan hyvä biisi. Broken Dreams ehkä veikkasin paras biisi koko levyllä. Sitten Rise Against the World, helvetin hyvät sanat, helvetin hyvin toteutettu, älyttömästi Stratovariuksen ja Sonata Arktian tapainen, ihan helekutisti. Kyllä, ja sitten biisi niin kuin Destiny, no ei kun toi Tohte Top oli ihan ok, mutta Destiny oli taas sitten aivan oma luokkansa, siis aivan uskomaton, siis kun lyrikat sulla on ja sinä kuuntelet sitä levyä. Ja sitten kun se on semmoinen musiikki mieltuisa, mitä sä tykkäät, niin ehdottomasti. Ja sitten I Can't Stay, aivan uskomattomia biisiä. Sitten Trail of Destruction, sekin oli ihan jees. Lyrikallisesti nämä kaikki on ihan huippukamanaan. Niin hyvin toteutettuja tehtyjä biisiä, kitaran soittaneen, laulajan eleytyneen, tunteellinen laulajan se ääni. Ne kaikki, niin kuin esimerkiksi tuota, sitten No Rebirth myös, niin kaikki nämä on niin, kuin niin huippunsa hiottuja ja ajateltuja, että jos tämmöisestä musiikkityylistä tykkää ja sulle menee, niin kuin, lyrikat menee niin kuin, tunteisiin, niin ehdottomasti kannattaa kuunnella. Sitten Bound to Our Legacy, joka oli toiseksi viimeinen biisi, siis ennen kuin tuli nämä instrumentaalit. Aivan uskomaton. Sitten bonusbiisinä on Fate for Me. Niin eipä paremmin voisi tämä levy loppua. Sitten tietysti nämä biisit, No and Forever instrumentaalina, tosi hienosti soitettu, todella hyvällä systeemille, Rain Against the World, sama juttu, ja Tohte Top.
niin aika uskomatonpi levy. Ja sitten tiedän, että aika monessa paikassa arvosteltu ja on saanut ihan helkutin hyvät arvostelut. Ja siis nytkin tuossa tässä niin kuin Halloween ja Angraa, Keinikrurusta ja monia muita muistuttavaa melodeellisen optimistista power metallia soitettuna toisinaan myös Dragonforcen sokaisevan tempon, siis temppoahan on, ja laulajana itävaltalainen Serenitistä ja Workingista tuttu Georg Neuhauser, joka on ajoittain symmetrisesti laulusysteeminen aivan uskomattoman hyvä. Musiikin vastaavana puolestaan häärii italialaisen Temperancen kiistatta varmatoiminen biisisi Seppo Marco Pastorino, joka on soittanut niin kuin aivan uskomaton. Tästä kaikkea on Valon Sanctuary. Universumia syleilevä melodista säästämä vanhan Stratovariuksen tyylinen, mutta auttamatta naivisti maailman pelastuskirjeestä tinkimättä. Erityisesti kolmen ensimmäisen albumin ajan Sonata Arctica-fanit nyt tarkkana siellä takavereissa. Tämä on hyvin paljon Sonata Arcticaan tapana, että jos on pikkusenkaan niin kuin sinne päin, niin tämä Terranova on silkkaa semmoista namikarkkia vuodelta 90-luvulta. Mutta power metallin sielu, jos sielu on power metallille mennyt, niin ehdottomasti tämä on. Ja tämä on niin kuin tällä hetkellä power metallista sielullisesti tällä hetkellä, mikä on tullut tänä vuonna, niin kuin power metallevyjä on tullut, niin tämä on kyrkkaasti paras. Ja tällä mielentilassa, mitä minä nyt sitä kuuntelen, ja on niin kuin, siis todellakin jokainen biisi, mitä tässä nyt on kuunnellut, niin mulle tulee, että ehkä minä ajattelen tunteella enemmän ja en uskalla ajatella ammattilaisesta, ja minähän en ole ammattilainen, minähän olen vaan tavallinen tyyppi, joka näitä arvosteluja tekee, niin silti, niin sanon tästä levystä, että meinasin, että nyt ihan repäsin ja siis räjäytän pankin, mutta 4/5, ei yhtään alle eikä yli. 4/5. Terranova on silkkaa taidetta, silkkaa huippulaatua. Voisin jopa sanoa, että 5/5, mutta en nyt tällä kertaa kuitenkaan. Mutta on varmasti tämän vuoden kovin tämmöinen melodeellinen power metal bändi albumi, joka meikäläiselle tuli vastaan puskista. Ei ole nimittäin mikään tunnettu bändi. Mutta ottakaa nyt ihmeessä kuuntelu ne, jotka tykkää tämmöisestä Sonatan Arktika vanhasta Stratovariuksesta, Halloweenista, Angrasta tai Geinerustista. Mutta ehdottomasti on, niin kuin sanon, niin on sen arvoinen kamaa. Kiitos.